What's in the box? Not till you give me the What's in gun. the fucking box? Moro! Tänään meillä olisi unboxattavana Luisin ratin keskiö. Ratin keskiötä käytetään silloin, kun autoon vaihdetaan joku muu kuin alkuperäinen ohjauspyörä. Ratin keskiö tai ratin adapteri mahdollistaa uuden ohjauspyörän asentamisen auton ohjauspyörän akselille. Yleensä ohjauspyörä halutaan vaihtaa esimerkiksi urheilullisempi ratti kilpakäyttöön tai muuten vaan halutaan tyylikkäämpi ratti. Keskiö varmistaa uuden ohjauspyörän oikean ja turvallisen kiinnityksen auton ohjauspyörän akseliin. Luisi-keskiöissä on aina äänimerkin johto tai johdot valmiina. Keskiön pohjassa on mahdolliset kolot vilkunpalautustoiminnolle sekä messinkirengas äänimerkille. Kaikissa keskiöissä on mukana äänimerkin soviterengas sekä asennusruuvit ratille ja niille sopiva avain. Ratin keskiöt on aina mallikohtaisia, eli ei ole sellaista keskiötä, joka sopisi niin sanotusti kaikkiin autoihin. Vinkki! Jos autossasi on valmiina Luisi-keskiö, niin voit varmistaa, mihin kaikkiin automalleihin se sopii keskiön tuotenumerolla. Numero on aina lyöty keskiön kiinnitystasoon. Tämän keskiön numero on 7016. Kaikki sopivuudet näet Luisin sopivuuslistasta. Linkkilista on videon kuvauksessa. Luisi-keskiöissä on aina 6x70 ja 6x74 pulttijaot, joten keskiöön sopii lähes kaikki ratit, joissa 6-reikäinen kiinnitys. Esimerkiksi Nardi-rateissa on harvinaisempi 6x74 pulttijako. Toivottavasti video auttoi jotakuta osan etsimisessä. Ensi kertaan, moi!